Moikka kaikille! Me ollaan täällä uuden äärellä. Me ollaan ehkä vähän jopa pelätty tai niinku vältelty tätä etänä nauhoittamista, äänittämistä, koska tekniikka. Jep. Mutta yllättävän helppoa, vaikka kyllä tässäkin pieniä haasteita oli. Mutta täällä ollaan uuden äärellä ja Toivotaan, että tekniikka toimii ja anteeksi taustaäänistä, koska täällä on julkisivun remontti menossa, niin tämä välillä voi tulla aika voimakkaitakin jurnutuksia tuonne taustalle, mutta toivotaan, että eivät tule seinästä läpi. Joo, meillä on tässä nyt viimeiset pari kertaa ollut mikkiongelmia ja ääniongelmia, porausta. Ja kuva on lopettanut toimintansa, tai niin sekin vielä. kamera. Mutta joo, se on semmoista välillä. Joo, mutta me se kuitenkin on elämää. Vaikeuksista huolimatta jatketaan. Jep, ei tarvitse olla täydellistä, vaikka universumi yrittää viestittää, että lopettakaa nyt saakeli se äänittäminen, että ei jumala, etteikö te niinku ymmärrä. Niin me ei ymmärretä. Me ollaan silleen, että ei, kun me halutaan tehdä tätä. Sitkeitä sissejä. Mutta hei, me ollaan saatu toive energiajaksosta, tai niinku jaksosta, jossa käsiteltäisiin energiaa, mutta tämä toive oli silleen niin kuin, aika semmoinen laaja, ettei nyt ei tajuttu pyytää lisää niin kuin rajausta sille ja päätettiin vaan mennä sitten vähän niin kuin intuition mukaan, että mitä nyt sattuu nousemaan pinnalle. Jep, koska kaikki on energiaa, niin se on silleen mietittynä aika laaja. Niin, että tästä voisi puhua aika paljon, jos sille linjalle lähtee, että lähtee niin kuin kaikkia yksityiskohtaisesti sitten miettimään, että mitä se oikeasti käytännössä tarkoittaa, kun kaikki on energiaa, mutta siitä on hyvä lähteä, että kaikki on energiaa. Että on vissiin joku tyyli 0,02%, mikä ei ole energiaa niin kuin aineesta, mutta Jep. Ja me ei nähdä kaikkea energiaa, että tosi iso osa energiasta, mitä täällä on, niin me ei nähdä silmillä ollenkaan. Että... Tai toiset voi nähdä, toiset niin kuin, voi olla siis erilaisia kykyjä, niin toiset saattaa nähdä energian eri tavoin, esimerkiksi erilaisina väreinä tai niin kuin jonkunlaisena valonmuutoksina tai näin, mutta olisi mielenkiintoista keskustella semmoisen ihmisen kanssa, joka näkee energiaa. Että mä näen niin kuin joissain tilanteissa sen niin kuin tietyllä tavalla sen muutoksen, mutta siitä on tosi vaikea selittää, että millä tavalla sen niin kuin näkee tai silleen. Niin, että jos joku siellä esimerkiksi teissä kuuntelijoissa on semmoinen, joka oikeasti niin kuin näkee ja osaisi sitä selittää, niin olisi tosi mielenkiintoista niin kuin keskustella aiheesta. Jep. Ja energiaa voi myös kuulla, sen voi tuntea ja niin kuin ihan silleen tuntoaistilla ja sitten silleen niin kuin intuitiivisesti tuntea. Ja mulla oli joku ajatus tuossa. Sä sanoit jotain ja sitten mulla tuli joku ajatus ja sitten mä unohdin sen. En muista. No ehkä se tulee tässä. Saattaa olla, että se tulee. Jotain me saatiin tänne kirjoitettua kuitenkin tämmöisiä pääpointteja ylös, mistä me voitaisiin tänään keskustella. Ja ihan ensimmäisenä täällä listassa on että esimerkiksi tunteet, ajatukset ja sanat on energiaa. Ja itselle tämä on varsinkin nämä tunteet, niin mä oon aina lapsesta asti ollut hyvin tunteellinen ja emotionaalinen ihminen, niin se on semmoinen henkilökohtaisesti, mistä on ehkä varmaan eniten kokemusta ja oppinut just viime vuosina
tunnistamaan, että miltä tavallaan mikäkin tunne tuntuu sillai energeettisesti. Joo, toi on hirveän upea taito ja mun mielestä tärkeä taito sille, että tätä pitäisi opettaa koulussa jo ja päiväkodissa, että miten ne tunteet, missä ne tuntuu ja sitten se, että se, kun se on energiaa, se ei ole semmoinen, niin kun, että nyt se tuntuu tässä ja se tunne tuntuu aina tässä ja se ei siitä miksikään muutu, vaan että se kehittyy tietyllä tavalla se tunne. Ja mulla esimerkiksi mä oon käynyt nyt semmoisessa EMDR-silmäliiketerapiassa, niin siellä niin kuin nostetaan joku tunne ja sit missä se tuntuu tai miltä ylipäätään tuntuu. Ja sitten se on jännä, kun siinä tehdään sitten semmoisia niin kuin silmät seuraa kättä tietyssä liikkeessä ja näin, ja sitten havainnoidaan, että mitä tapahtuu. Esimerkiksi yksi tunne on ollut ensin täällä otsalla, sitten se on lähtenyt täältä niin kuin siirtyy ohimoille, sitten ehkä tähän niin kuin silmien ja poskien alueelle, sitten tänne niin kuin, kaulan alueelle, sieltä se on lähtenyt niin kuin valumaan alas, ja mun mielestä olikohan se, nyt mä huidon täällä myöskin tämmöistä meidän kaappia, niin täältäkin kuuluu ääntä. Mutta sitten se muistaakseni jotenkin vapautui, olisikohan tuossa niinku vatsan kohdalla, että siinä niinku pääsi vapautumaan. Tai että se niinku purkautui se energia ja tuli semmoinen niinku keveä olo. Ja sitten toinen tunne oli, että se tuntui niinku ensin tässä niinku rintakehällä. Ja sitten se siitä lähti niinku rintakehästä vatsaan, lantioalueelle, sitten tuohon niinku reisiin, polviin, sääriin, jalkaterän päälle. Onko jalkaterä? Hei oikeasti. Kyllä se on opetan joogaa, mutta en tiedä, onko tämä jalkaterä. Voi Jessus. No joka tapauksessa siihen niin kuin jalan päälle ja sitten niin kuin jalkapohjaan. Ja sitten se tuntuu, että se sieltä jalkapohjasta niin kuin lähti vapautumaan. Tavallaan ehkä se niin kuin juurtuminenkin, miten tietyllä tavalla tapahtuu. Niin mä uskon, että on semmoisia tiettyjä niin kuin pisteitä, tai ainakin tämän mun kokemuksen mukaan on semmoisia tiettyjä pisteitä, mistä se energia pääsee vapautumaan niin kuin kehosta. Tosi mielenkiintoista. Ja just mä oon joskus kuullut, että kun on niin kuin englanniksi emotion, niin se on niin kuin energy in motion. Eli just kun ne tunteet on energiaa ja mitä ollaan puhuttu, esimerkiksi siinä läheisriippuvuusjaksoissa puhuttiin siitä, että kun ihmiset patoaa tunteita sisälleen ja ne tunteet on energiaa, niin jos ne jää jumiin tänne, ne energiat, niin sitten se saattaa aiheuttaa esimerkiksi sairauksia. Ja sitten me puhuttiin silloin siinä hermoston rauhoittamisjaksossa siitä, että miten niitä patoutumia ja niitä tunteita, niitä pystyy niin kuin vapauttamaan. Esimerkiksi on sitä semmoista tärinäterapiaa, mitä eläimet tekee luonnossa, jos ne kokee trauman, niin ne sen jälkeen tärisee ja sitten se lähtee, tiedätkö, se trauma ja se tunne ja tämä ulos kehosta. Että silloin niin kuin eläimet selviytyy, että meidän ihmistenkin pitäisi just opetella ja mun mielestä koulussakin pitäisi opettaa, miten sä pystyt terveellä tavalla purkaa niitä tunteita ulos sun kehosta, ettei ne jää sinne jumiin se energia, koska sit mä uskon, että se aiheuttaa sairauksia, jos sitä ei osaa eikä se ole edes mikään, tai siis siitähän on ihan tutkittua tietoa, että se aiheuttaa. Niin, niin kuin pitkäaikainen stressi saattaa aiheuttaa ihan siis kroonisia sairauksia. Tai just niin vihaa tai suru, jos et sä sitä pääse niin kuin purkamaan, niin sekin pakkautuu. Mutta myös toisaalta niin kuin, tommoset ns-positiiviset tunteet, että jos ajatellaan, tai kun on tämmöinen yleinen ajatusmalli, että on negatiivisia ja positiivisia tunteita, niin myöskin ne siellä positiivisella puolella olevat ilon ja mitä muita positiivisia tunteita? Innostuneisuus, rakkaus. No se on, miettii, että on varmaan silleen näen, että on ehkä
2 päätunnetta on rakkaus ja pelko, ja näistä lähtee sitten niitä muita tunteita. Tai silleen, on 2 semmoista ääripäätä, ja niistä sitten lähtee näitä muita tunteita haarautumaan. Mutta niin nekin voi tietyllä, tai siis ihan mikä tahansa tunne, ja oikeastihan ei ole olemassa mitään positiivisia ja negatiivisia tunteita, vaan kaikilla tunteilla on jotain tärkeitä viestejä. Siis totta kai, mutta sitten tietenkin ne semmoiset raskaat tunteet, sillaisen, että ei se niin kuin negatiivisuus tarkoita sitä, että ne olisi niin kuin huonoja, vaan että se on silleen, että ne saattaa tehdä sulle enemmän huonoa. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Niin, tai että ehkä ne tietyllä tavalla ne on vaikeampi ollut ottaa esimerkiksi toisenkin ihmisen vastaan semmoiset tunteet, tai että niin kun on ollut vaikeampi ottaa vaikka vanhemman vastaan niitä ns-negatiivisia tunteita, niin sitten se lapsikin on oppinut, tai niin kuin ollaan lapsena opittu, että okei, nämä on negatiivisia tunteita ja nämä ei ole ehkä niin arvokkaita ja näitä ei pitäisi tuntea, tai ne pitäisi vähän niin kuin työntää syrjään tai jotenkin himmailla tai silleen, ja sitten, että kaikilla, joo, ne tuntuu eri tavoin, mutta kyllä mä niin kuin näkisin, että kaikki on vaan niin kuin tunteita. Siis kyllä, joo, että joitain tunteita just ehkä nähdään niin kuin negatiivisena. Että se on nyt ehkä tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen tietyllä tavalla, että on vaikeampi vastaanottaa ympärillä olevien niin kuin toisenlaisia tunteita. Ja niitä tukahdutetaan, ja että ei ole jotenkin sopivaa näyttää jotain tiettyjä tunteita. Ja näin. Siksi niitä aletaan tukahduttaa. Ja jotenkin tuntuu, että nyt kun eletään tämmöistä Instagram-maailmaa, että ihmiset tosi usein näyttää vaan sitä semmoista ihanaa ja kaunista elämää ulospäin, mikä aiheuttaa sitten vääristyneen maailmankuvan ja just semmoista, ja varmasti suuri syy, miksi on mielenterveysongelmia nuorilla, että kun eletään niin siellä sosiaalisessa mediassa, missä näytetään sitä kiiltokuvaelämää, eikä välttämättä puhuta niistä vaikeista asioista, että sen takia mä kannustan aina kaikkia olemaan avoimia myös niistä NS-negatiivisista asioista ja tunteista elämässä, koska meillä jokaisella on niitä ja niistä pitäisi pystyä puhumaan avoimesti. Tai lähinnä just se, mä ajattelisin siis, mun mielestä tietyllä tavalla saa olla tilaa ja pitääkin olla tilaa sille niin kuin kauneudelle ja hyvyydelle ja semmoiselle, että jos joku haluaa ylläpitää semmoista niin kuin vaikka Instagram-profiilia tai niin kuin Instagram-tiliä, että on sitä niin kuin ihanaa ja semmoista, niin se on ihan fine. Mutta just se tietyllä tavalla se on myöskin sen vastuu, kuka sitä katsoo. Ja sitten se, että jos se tietyllä tavalla on, että hän ei, niin kuin, joka sitä tiliä pitää, niin ei voisi kertoa, että tukahduttaa niitä negatiivisia juttuja ja kokee, että ei pysty kaikkea siellä jakamaan, vaikka haluaisi. Mutta jos se on vaan semmoinen, että tämän nyt mä rajaan tähän ja negatiiviset tunteet on siellä kuitenkin siellä, tai siis ne negatiiviset tunteet, on siellä niin kuin elämässä kuitenkin, pystyy tuntemaan kaikki tunteiden koko skaalan ja kirjon silleen ihan vapaasti, niin sehän on ihan niin kuin fine, mutta jos niitä jollain tavalla, että jos täytyy jollain tavalla rajata vaikka sieltä Instasta jonkun ulkopuolisen asian takia tai vaikka niin kuin oman pelon takia tai jonkun semmoisen asian takia, niin silloin se on mun mielestä haitallista. Joo, totta kai. Ja just se, että sen katsojan pitää myös tiedostaa se, että se ei ole koko totuus, että meillä jokaisella on haasteita elämässä ja näin. Että. Ehkä siinä on ongelmana se, että jos liiakseen ylipäätään, että ei ole semmoista niin kuin medialukutaitoa, että ylipäätään niin kuin ensinnäkin liian paljon viettää aikaa somessa ja B, niin kuin ei ymmärrä sitä, että tämä on vain somea. Kyllä. On ehkä
irtaantunut siitä oikeasta elämästä, niin sit siinä voi tulla hyvin paljon ristiriitaa, ja nuoruudessahan se on tietyllä tavalla aika haurasta. Sitten etsitään niin kuin ylipäätään sitä, että kuka on ja näin, ja sitten mennään, että se on turvallista tietyllä tavalla mennä niin kuin massan mukana. Että sehän on ihan niin kuin aivojen kehittymisen kannaltakin tutkittu, että se kuuluu niin kuin siihen prosessiin, niin sit se on aika riski siinä vaiheessa sit viettää tosi paljon aikaa siellä somessa. Kyllä, ehdottomasti. Mutta joo, harhauduttiinko? Vähän taas. Vähän aiheesta. Aina tämä sama homma. Hei, mulla, ei vitsi, siis mulla just vähän aikaa sitten tuli taas mieleen se ajatus, mikä oli siinä alussa, mitä mä unohdin. Ja sit mä meinasin sanoa sulle, että hei, nyt mä muistin se. Mut sit sulla oli joku lause kesken. Mä en viittänyt keskeyttää. Pitää kirjoittaa, sulla pitää olla joku vihko siellä, mihin sä kirjoitetaan. Niinpä. No nyt se todennäköisesti taas tulee, kun sä alat puhumaan. Niin, no mä alan puhumaan. Joo, ala vaan. Ja mulla tuli täällä, kun tää on just tää sanaton energia, niin tuli mieleen se semmoinen, kun jotkut on tehnyt semmoisen kotikokeen, mihin on laitettu siis keitettyä riisiä puhtaisiin purkkeihin, ja toiselle purkille on puhuttu niin kuin kauniita sanoja just niin kuin semmoisissa NS-hyvissä energioissa, ja toiselle purkille on sitten puhuttu tosi rumasti NS-negatiivisten tunteiden kautta. Ja siinä kokeessa on sitten käynyt niin, että purkki, jolle on puhuttu kauniisti, niin on pysynyt terveenä, ja purkki, jolle on puhuttu rumasti, niin se on alkanut tuottaa hometta. Niin tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Mä en ole itse tehnyt, mä oon miettinyt, että vois lapsen kanssa kokeilla, mutta en ole vielä toteuttanut tätä. Joo, me testattiin mutta se jäi vähän vaillinoiseksi se koe, koska lapset alkoi sitten vähän hassuttelemaan ja puhukin sitten sille, mille piti puhua kauniita asioita ja kauniisti, niin sitten vähän rumia ja toisinpäin. Tai silleen, että se meni vähän silleen vihkoon, mutta mä keskustelin tästä yhden mun ystävän kanssa, ja hän kertoi, että hän oli siis testannut itse, ei ollut ottanut lapsia mukaan sotkemaan tätä koetta, ja siis siinä oli ollut 3 purkkia. Okay. Siinä oli ollut yksi niin kuin tämmöinen testiryhmä, tavallaan kontrolliryhmä riisiä, joka oli laitettu niin kuin tyyliin kaapin päälle silleen vaan, että hänelle ei puhuttu mitään. Joo. niin tässä kokeessa, minkä mun ystävä oli tehnyt, niin se purkki, mikä oli jätetty vaan ihan täysin oma onnensa nojaan, niin se oli mennyt kaikista pahimmaksi ja kaikista nopeiten. Et se oli vaan niin kuin jätetty ulkopuolelle. Ja sitten se, jolle puhuttiin kauniita asioita ja niistä rakkaudellisista energioista, niin siihen oli alkanut muodostua sitten niin kuin aika pitkän ajan jälkeen sit semmoista niin kuin valkoista hometta. Joo. Ja sitten siihen purkkiin tai siihen riisiin, kenelle, mille. Hyvä, kun puhuu siitä niin kuin riisistä persoonana. Mutta joo, niin siihen oli niin kuin nopeammin alkanut muodostumaan sitten hometta, ja se oli muistaakseni ollut sitten niin kuin ihan semmoista vihreätä tai jotenkin. Että se oli niin kuin se homeen laatukin oli ollut erilaista. Ja sitten sit mietittiin paljon just sitä, että no voiko olla joku, että jotenkin eri kosteus niin kuin ollut siellä purkissa tai jotenkin eri tavalla enemmän avattu toista tai jotain niin kuin tämmöistä, mutta ei nyt saatu. Jokainen voi mun mielestä tämän testata, ja kannattaakin testata niin kuin itse, ja
just niin kuin katsoa, että mitä tapahtuu. Ja sitten niin kuin voi jopa toisen kerran kokeilla, että tapahtuuko seuraavalla kerralla samat asiat. Kyllä. Niin sitä voi oppia. Kyllä, mutta mun mielestä mä joskus kuullut, että on tehty joku tutkimus siitäkin, että jos puhuu vaikka kasveille kauniisti, niin se auttaa. Joo. Mä itse asiassa ihan samaa ajattelin. Oltiin samoilla linjoilla näin päästä kasveja ja kasveille, kun siis olen tuolla huonekasvit-ryhmässä, niin jotkut on tehnyt kasveille ihan niin kuin soittolistoja. Spotifysta löytyy soittolistoja kasveille. Eikä! Jollain tietyillä taajuuksilla ja näin, hei, nyt mä muistan mikä se mun asia oli. Siis sehän oli ihan vaan näinkin yksinkertainen kuin, että kun kaikki on energiaa, mutta että on eri niin kuin taajuuksilla värähtelevää energiaa. Että toiset energiat värähtelee korkeimmilla taajuuksilla ja toiset matalammilla taajuuksilla. Eli toiset niin kuin nopeammin ja toiset hitaammin. Ja näin, niin siitä tulee tietyllä tavalla se sitten ne kaikki muutokset tai silleen, että vaikka kaikki on energiaa, niin sitten ei ole samanlaista. Niin, kyllä. Joo, se oli ihan näinkin. Mutta se on jo tärkeä pointti, koska just se, että jokainen tunne tuntuu erilaiselta, niin varmasti se energia liikkuu eri tavalla sitten myöskin. Itse asiassa jossain, muista mikähän, olikohan tämä nyt sitten, no en muista mikä harjoitus, onko se nyt joku NLP-harjoitus vai onko se nyt joku hypnoosiin liittyvä harjoitus tai jotain, mutta että jos tuntee jonkun tunteen, mikä nyt ei siihen hetkeen tunnu sopivalta tunteelta, hyvältä tunteelta tai näin, niin sitten sitä tunnetta voi lähteä tietyllä tavalla niin kuin pyörittämään. Että voi lähteä ihan niin kuin kädenkin kanssa pyörittämään, että okei, jos se tuntuu vaikka tässä rinnalla, niin voi laittaa silmät kiinni tai silmät auki, miten nyt, ja sitten lähtee niin kuin liikuttamaan sitä, että se lähtee niin kuin liikkeelle siellä kehossa, koska sehän on pahin, jos se tunne jumittuu siihen ja tuntuu semmoiselta, että se ei niin kuin, että tunteiden kuuluisikin tulla ja sitten liikkua se oma liike, käydä se oma reitti läpi ja sitten vapautua. Niin sitä voi tehdä ihan silleen niin kuin tietoisesti, että mä nyt tästä liikutan tämän tunteen johonkin suuntaan. Joo. Ja tuohon varmaan just liittyy se ravistelu tai se, että mulle just auttaa se semmoinen hyppiminen, tanssiminen, ravistelu. Se on tosi tehokas. Tunneeko sä siinä silleen, että se lähtee jotenkin, että jos se vaikka on ollut joku ahdistus tai joku, mikä tuntuu tässä rinnalla tai vatsassa, niin tunneeko sä, että se lähtee sieltä niin kuin liikkuu vaikka käsiä tai jalkoja kohde? En mä silleen tunne sitä sillä lailla, että se niin kuin liikkuisi jotain tiettyä reittiä, vaan se tulee vaan silleen, niin kuin, että se olo niin kuin helpottaa ja sitten se niin kuin näin, että tulee semmoinen lämmin ja rauhallinen olo. Joo. Että en silleen tunne semmoista liikettä kehossa välttämättä. Mutta tähän liittyy hyvin vahvasti tämä, että miten niin kuin muiden tunteet saattaa vaikuttaa siihen omaan oloon. Ja tämä myös liittyy siihen läheisriippuvuuteen, koska silloin kun mä oon ollut just tosi läheisriippuvainen ja oon ollut parisuhteessa, niin mä oon just mulla on ollut koko ajan antennit pystyssä silleen, että mä oon tosi herkästi tuntenut sen toisen ihmisen tunteita ja ottanut ne niin kuin itselleni. Ja jos vaikka toisella on mennyt huonosti, niin mullakaan ei ole voinut mennä hyvin, koska mä oon jotenkin imennyt ne niin kuin hänen tunteet itseen. Ja että se on ollut tosi vaikea niin kuin vetää semmoisia energeettisiä rajoja, että okei, toisella on huono fiilis, että se ei ole mun vika ja sen ei tarvitse vaikuttaa muhun.
Niin, Se ja on, tietyllä tavalla se, että toisella saa olla huono fiilis, sekin on niin, hirveän toksista, että jos vaikka parisuhteessa ei saa kokea muuta kuin koko ajan niin kuin niitä mm, ns-hyviä fiiliksiä tai silleen, että koko ajan pitäisi olla kaikki asiat tosi hyviä ja ihanasti ja näin, että jep, et, et sekin on tietyllä tavalla tosi raskasta sit, jos ei saakaan tuntea, että hei, mm, mulla on oikeasti tosi surullinen olo, että niin, saanko mä niinku olla surullinen. niinpä, Ja sitten se niinpä, toinen yrittää vaan koko ajan niinku muuttaa sitä, niin, jep. että ei kestä niinku se toinen sitä, just sitä niinku, toinen ei kestä sitä tunnetta. Niin, jep, että sitten kun on just oppinut vetämään niitä rajoja sillä lailla, että vaikka toisella on huono fiilis, niin sen ei tarvitse vaikuttaa mun päivään ja mä voin elää Mm, sitä mun omaa elämää ja voida hyvin, vaikka toinen voi huonosti, vaikka siis totta kai olen empaattinen ja silleen se vaikuttaa tietenkin, olen surullinen toisen puolesta, jos hän on surullinen, mutta silleen, että se ei vedä mua raiteiltani enää. niin, ja sitten se tietyllä tavalla, että kun ymmärtää sen, että niillä kaikilla tunteilla on joku viesti, joku Mm. tärkeä viesti ja näin, että jos niin kun on vaikka surullinen jostain asiasta, niin se kertoo siitä, että hei, tämä asia oli mulle tärkeä, tai tämä ihminen, jos joku on vaikka kuollut ja on siitä tosi surullinen ja näin, niin senkin voi ottaa silleen, lämmöllä ja kiitollisuudella, että hei, tämä ihminen oli mulle todella tärkeä, että totta kai mä oon surullinen, kun mä oon hänet nyt niin kuin tässä maailmassa menettänyt. Joo, siis totta kai. Ja että se on tietyllä tavalla kunnioitusta myös niin kuin sitä edesmennyttä kohtaan, ja se on Mm. sillä tavalla niin kuin hyvä tunne. Siis joo, ehdottomasti. Kyllä, mutta just, että on pitänyt opetella niitä semmoisia energeettisiä rajojen vetämisiä, että ei anna muiden tunteiden vaikuttaa niin kuin itteeni liikaa. Niin, ja siihen varmaan just liittyy se, että jos on hirveän niin kuin vastaanottavainen kaikille energioille, just tuntosarvet pystyssä ja koko ajan vähän tunnustelee, että mitä hän täällä niin kuin ympärillä tuntuu ja näin, niin sitten että tavallaan vähän niin kuin tiedostamattaankin tekee itselle vähän hallaa, että Siis ottaa just kyllä, niitä muiden tunteita. jep. Ja varsinkin jos on niin kuin ryhmässä, jossain ryhmässä ja sitten siellä on Mm, tullut jotain semmoisia hankalia asioita joidenkin ihmisten välille, niin mä oikein tunnen, miten se huoneen, se ilmapiiri niin kuin muuttuu ja tulee semmoinen tosi semmoinen painostava. Se on niin kuin tosi jännä se tunne, tulee jep. semmoinen tosi jotenkin painostava Joo, se on tunne. niin kuin ihan käsin Siis kosketeltava. kyllä. Et siinä se tulee hyvin ilmi, miten niinku niitä muidenkin tunteita voi oikeasti konkreettisesti tuntea. Kyllä, kyllä. Joo, ja mä oon ihan tuommoisessa muutamassa tilanteessa niin kuin sanottanut sen, että täällä on nyt aika niin kuin tämmöinen raskas tunnelma, että tässä täällä on niin kuin meneillään. Jep. Mutta sekin voi olla vähän riskiä. Niin, jep. Kaikki ei Mutta välttämättä, tai en mä tiedä, että onko sitten joillakin silleen, että jotkut ihmiset ei vaan tunne sitä sit samalla tavalla, vai onko se tai niin, sitten että tuntee, mutta ei ehkä niin kuin tunnista sitä. Että tietyllä niin, tavalla ei ole niin yhteydessä omaan kehoonsa ja kehon tuntemuksiin, että ymmärtäisi tai niin kuin ymmärtäisi, että mikä tämä juttu on. niin Että se totta. voi olla joku epämääräinen. Tietyllä tavalla lapsillahan tapahtuu esimerkiksi tosi paljon. Ei ne välttämättä osaa sit, ennen kuin on paljon niin kuin harjoiteltu sitä ja tälleen, niin osaa sanottaa sitä, että mistä tämä mun niin kuin vaikea olo nyt johtuu. Mutta just jos on niin kuin se ilmapiiri vaikka tosi niin kuin Niinpä, intensiivinen, niin nehän käyttäytyy kyllä sitten niinpä. sen mukaisesti. Jep, ja tähän liittyy myös se, että tosi monet on varmaan, jos joku niin kuin haluaa miettiä, että onko kuinka herkkä tuntemaan näitä, niin tosi monelle on varmaan käynyt niin, että sä oot ollut jossain ja sit sulla on tullut tunne, että joku tuijottaa ja sit sä katsoit ja sit joku tuijottaa. Niin sehän on just liittyy tähän, tai myöskin joillakin voi käydä paljon sitä, että ajattelee jotain ihmistä ja sitten se laittaa viestiä tai soittaa. Että se voi mennä ihan tälleen pitkiäkin matkoja, semmoinen energeettinen se ajatusten siirto. Että ollaan samoilla aalloilla. Niin. Meillä kävi ystävämme Hennan kanssa kerran silleen, mä olin
Öö, no mä olin semmoisessa meditatiivisessa tilassa, koska niin kun, opettelin planeettoja järjestyksessä, niin planeettojen nimiä järjestyksessä ja tallensin niitä mun muistipalatsiin. Ja sitten tässä muistipalatsin kohdassa mä menen niin kuin bussipysäkkejä silleen ja tallennan kullekin bussipysäkille yhden planeetan ja näin, niin sitten olin siellä viimeisellä bussipysäkillä ja sitten näin niin kuin jotenkin hennan vaan välähtävän siinä bussipysäkillä tai silleen. Ja sitten kun mä lopetin sen mun jutun ja näin ja katsoin puhelinta, niin muistaakseni sitten Henna oli tyyliin laittanut viestiä ja sitten mä olin silleen, että ei vitsi, että tiedätkö sä, että just niin kuin tuli ja tälleen ja sitten Henna oli silleen, että joo, että mä makoilin täällä mun lapsen, en muista oliko lattialla vai vieressä lapsen huoneessa kuitenkin ja kattelin, niin kuin, että hänellä on semmoinen tähtiprojektorivalo ilmeisesti ja niin kuin semmoista avaruusmaisemaa ja tälleen me oltiin jotenkin niin kuin sitten samoilla aalloilla siellä niin kuin avaruusjutuissa ja tälleen se välähti. Siis se oli tosi hämmentävää. Tapahtuu paljon just läheisten kanssa. Sun kanssa on paljon tapahtunut näitä, että ollaan ajateltu samaa asiaa tai sanottu sama asia samaan aikaan. Että tämähän on vähän tai liittyy just näihin energia-asioihin. Ja just joskus on niin kuin perheenjäsenen tai läheisen ihmisen kanssa, että ollaan ajateltu sama asia samaan aikaan. Että jotenkin poimii niitä semmoisia ajatuksia toiselta, jos ollaan hyvin niin kuin yhteydessä. Lasten kanssa tätä tapahtuu aika paljon ja sitten meillä on monesti silleen, että yöllä, jos lapsi herää, niin mä saatan herätä ennen sitä. Mä niin kuin vaan herään jostain syystä ja sitten mä oon silleen, että okei, mikä homma. Ja sitten niin kuin lapsi herää. Että mä en tiedä loppujen lopuksi, että herääkö se lapsi siihen, että se mun tietoisuuden taso on muuttunut. Vai sitten, että aistinko mä, että hän on niin kuin heräämäisillään ja että hänen tietoisuuden taso on siinä muuttumassa ja sitten mä aistin sen. Mutta että meillä niin kuin tosi paljon just nimenomaan tuossa unihommassa, että niin kuin ollaan silleen synkassa lapsien kanssa justiin. Joo. Ja sitten mulla on siis kerran, mä en nyt tiedä mitä, en haluaisi ketään niin kuin mitenkään mihinkään niin kuin päihteisiin kannustaa tai mitään, enkä niin kuin silleen, mutta kerran olen poltellut pilveä ja äiti ja isi älkää kuule. Ja siis ollut yhden ystäväni kanssa ihan niin samoilla aalloilla. Siis se oli todella hämmentävää. Siis me nähtiin ne niin kuin aallot. Mutta siis tämähän on joo. Me nähtiin ne aallot ja me käytiin siis pitkä keskustelu. Semmoinen, että meillä oli, siis siinä oli joku jotain vitsiä ja tälleen. Että me sanottiin vain puolikkaita sanoja ja naurettiin aivan älyttömästi ja me oltiin molemmat ihan tiedettiin, että me ollaan ihan tässä jutussa, ihan samalla sivulla. Ja että me pitkään mentiin sitä läpi ja silleen, oltiin silleen, että ei vitsi, että näetkö sä, että tossa se mun ajatus menee. Ja silleen. Siis se oli tosi se oli tosi mielenkiintoinen kokemus, mutta sitten tietyllä tavalla nykyään mä pääsen siis meditaatiossa sille tasolle, mutta koska mulla ei ole ketään ihmistä, kuka pääsisi, tai että en ole löytänyt semmoista ihmistä, kenen kanssa voisin meditoida sille samalle tasolle, niin en ole päässyt testaamaan, että miten se tapahtuisi tavallaan. Aivan. Tälleen luonnollisesti. Aika siistiä. Mutta joo, se oli kyllä todella. Ei saa käyttää huumeita. Niin, joo, ei mitenkään tälleen enkä nykyään on sitä mieltä, että koska näihin tasoihin tai näille eri tietoisuuden tasoille voi päästä luonnollisesti, niin
se tietyllä tavalla ehkä auttoi mua siinä, että mä opin tunnistaa sen tason, että miltä se tuntuu ja näin, mutta että koska kaikki kokemukset semmoiset, niin kuin tavallaan mitkä ei ole luonnollisesti tullut, niin ne on pystynyt myös luonnollisesti saavuttaa. Niin sitten on nykyään sitä mieltä, että ne voi mennä liian nopeasti, liian syvälle tasolle esimerkiksi, jos sen jotenkin niin kuin keinotekoisesti. Joo, ja mä aina varoittaisin ihmisiä näistä asioista silleen, että koskaan ei voi tietää, että kuitenkin me ollaan jatkuvasti henkimaailman kanssa tekemisissä, niin koskaan ei voi tietää, jos sä lähdet jotain tommosia kokeilemaan, että mitä sieltä saattaa tarttua mukaan. Että silleen koen velvollisuukseni varoittaa tämmöisistä asioista, että niin. Tämä on asia, mikä me nähdään ehkä vähän eri tavalla, että omassa ajatusmaailmassa ne tietyllä tavalla on siellä niin kuin ihmisessä itsessä ne tietyt jotkut varjot, mitä ei ole ehkä vielä valmis kohtaamaan ja tuomaan sinne valoon ja käsittelemään ja näin. Mutta ihan samalla tavalla, että ne voi tulla niin kuin liian aikaisin, ne voi tulla väärässä niin kuin väärään aikaan ja sitten ne voi esimerkiksi aiheuttaa psykoosia tai siis joo, kyllä, että masennusta, ahdistusta, näin, koska kun se henkinen prosessi menee tietyllä tavalla omalla painollaan ja just siinä niin kuin sen johdatuksen mukaan, niin asioita tulee siellä silloin, kun on valmis niitä vastaanottamaan. Mutta jos siellä alkaa härkkimään ja vähän testailee jollain ylimääräisellä, niin sit sieltä voi tulla jotain, mitä ei ole vielä valmis käsittelemään. Joo, että tämmöisten asioiden kanssa kannattaa olla varovainen ja totta kai varmasti jokainen tietää, että tämmöiset kokeilut ja jos siinä on vielä jotain huumaavia aineita mukana, niin se on aina riski. Riski kyllä. Ja seuraavaksi meillä olisikin täällä sitten energeettistä irtipäästämistä. Miltä se tuntuu? Haluatko kertoa ensin? No, mulla on muutama semmoinen tosi selkeä tapaus ollut, että miten niin kun, et se oikeasti tuntuu kehollisesti. Mä oon varmaan ehkä keskustellutkin siitä aiemmin, olisikohan siinä läheisriippuvuusjaksossa. Niin kuin siitä, että kun esimerkiksi puolisostani päästin energeettisesti viimeisistä niin kuin semmoisista toivorippeistä ja tämmöistä niin kuin irti, ja päästin hänet silleen, niin kuin annoin sen kaiken hänen vastuun hänelle itselleen ja näin, niin että se vapauttaa, siinä tulee, että sen niin kuin ihan tuntee, että nyt mä päästin niin kuin irti ja tietyllä tavalla jokin niin kuin kevenee. Mutta myöskin toinen tämmöinen kokemus on liittyen erääseen ihmiseen ja sain niin kuin energiahoitoa, reikiä, no siitä on reilu 10 vuotta. Meidän Milo oli vauva. Sain energiahoitoa ja sitten kävin tämmöisen, mulla oli ollut tämmöinen tosi niin kuin, tosi epäterve suhde niin kuin, tai yhteen erääseen henkilöön. Ja olin häntä niin kuin todella paljon yrittänyt miellyttää kaikin tavoin, yrittänyt kelvata ihan miten tahansa ja jotenkin aina koin olevani niin kuin vääränlainen tai tekeväni asiat väärin ja niin kuin, että ikinä en kelpaa ja kuitenkin mulla on se niin kuin ihan suunnaton rakkaus tätä ihmistä kohtaan ja niin kuin haluan, niin kuin kaipaan sitä hyväksyntää ja sitä, niin kuin, että mä riittäisin. Ja sitten sain sitä energiahoitoa ja tunsin, että miten se niin kuin lähti just sielläkin se niin kuin menemään. Se lähti muistaakseni tästä olkapäiltä. Sitten se liikkui tuonne, jotenkin mä en muista missä se vapautui.
Mutta että se lähti niin kuin se tunne ja samalla lähti se niin kuin tietty se ajatuskela. Ja kun se oli mennyt se prosessi läpi, niin sitten se niin kuin vapautui. Ja siis mä vapauduin ihan täysin siitä tunteesta, että niin kuin mulla ei vaan ole sen jälkeen enää ollut semmoista. Mä en näe, että minkä takia mä oon jotenkin, tai siis kyllä mä nyt tietyllä tavalla, totta kai mä ymmärrän, että mistä se kumpuaa ja minkä takia, että se on ihan luonnollista, että niin on tapahtunut ja mä oon ollut semmoisessa, mutta että nyt mä en enää saa siitä kiinni siitä tunteesta, että miksi mä oon, tai miltä se on tuntunut, että mä oon niin kuin epätoivoisesti jotain silleen niin kuin rakastanut, vaikka hän on ehkä ei ole, tai että on saanut sit vähän semmoista vääränlaista kohtelua, niin kuin on saanut sieltä suunnilta, mutta silti niin kuin jotenkin, että se oli semmoinen, että siinä kyllä jotkut mannerlaatat niin kuin muutti suhdettaan tai silleen, että sen kyllä tuntee, kun isoja asioita tapahtuu. Kyllä, mulla oli ehkä ennen mun uskoontuloa, niin mä jollain tasolla pystyin silloin energeettisesti päästä asioista irti, mutta silti mä huomasin, että sitä vastustusta tuli tietyissä asioissa aina, ja ne mun kelat lähti pyörimään, ja ehkä siksi, koska silloin kun mä olin niin kun semmoisessa uushenkisyydessä, niin jotenkin mä olin silloin niin kuin itse vastuussa kaikesta. Mä niin kuin ajattelin, että mä itse luon täysin oman todellisuuteni ja mä oon kaikesta itse vastuussa. Mistä mun oli tosi vaikea päästää niin kuin lopullisesti energeettisesti irti asioista. Vaikka niin kuin välillä se tuntui, että se onnistui tosi hyvin, mutta sitten ne tuli niin kuin takaisin. Joo. Mutta sitten heti kun mä tulin uskoon ja mä koin semmoisen uudesti syntymisen, niin mä olin siis yhdessä yössä niin kuin eri ihminen ja mä energeettisesti pääsin irti ihan kaikesta. Mä pääsin irti niin kuin jos oli jotain tämmöisiä mahdollisia riippuvuuksia ja niin kuin ihan kaikesta. Et jotenkin nyt mun on niin helppo päästä energeettisesti irti kaikesta, koska mä olen yhteydessä Jumalaan ja mä pystyn antaa hänelle kaikki mun stressit, murheet, kaikki, niin tavallaan mä pääsen siihen irtipäästämisen tilaan sitä kautta, että mun ei tarvii huolehtia mistään, koska mä voin antaa kaiken niin kuin taivaan isälle. Niin se oli itselle semmoinen suurin oivallus kyllä, että joo. Sillä tavalla mä nykyään pääsen energeettisesti irti kaikesta, että mä rukoilen. Ja mitä tää mun tietokoneeni huutaa. Mut kyllä sen niinku tuntee, että siitä lähtee just semmonen, alko enää vuotaa, just lähtee semmoinen vastustus pois. Ja se, että ne ajatuskelat hiljenee ja se pää hiljenee ja tulee se semmoinen rauha, niin se on kyllä mahtava fiilis. Ja tästä me keskusteltiinkin itse asiassa aiemmin, että tietyllä tavalla sulla se on tapahtunut ton niin kuin uskoon tulemisen kautta ja siitä niin kuin pyhästä hengestä käsin, tai niin kuin sillä tavalla, että sä oot päässyt niin kuin siihen yhteyteen, ja et tietyllä tavalla mä koen, että me ollaan samassa semmoisessa korkeammassa energiassa käsin, mutta me vaan niin kuin eri tavoin se sanallistetaan. Että se tietyllä tavalla se kokemus on sama. Että mulla on ollut jo muutaman vuoden semmoinen, että sitten että pystyy aina niin kuin
aina yhdistäytymään, aina maadottumaan siihen niin kuin maailmankaikkeuteen. Että olemaan niin kuin, että mä oon kaikki ja kaikki on minä. Että mä vaan oon. Että tavallaan niin kuin, se ei siihen niin kuin, miten mä tämän selittäisin? No se on mun mielestä just nimenomaan sitä irtipäästämistä, että on vaan niin kuin läsnä tässä hetkessä ja sitten tuntee, että niin kuin tietyllä tavalla laajenee ympärilleen ja on yhteydessä niin kuin kaikkeen ja just niin kuin siihen, millä tavalla kukakin sen sanallistaa. Mutta sitten kun sä oot puhunut tuosta tavallaan, että siitä, miten sulle se oli toksista se uushenkisyys, tai silleen, että sä et ehkä siinä, sä sanoit, että sä et siinä päässyt niin kuin tietyllä tavalla siihen kokemukseen, tai et niin kuin ehkä siihen energeettiseen kokemukseen, tai silleen, niin sit siinä on tietyllä tavalla just se vaara, että kun asioista puhutaan ja ne sanallistetaan, niistä kokemuksista ei puhuta. Sanallistetaan vaan, että tämä nyt on tätä ja tämä nyt on tätä ja näin ja näin ja näin, niin sitten on paljon ihmisiä, jotka ei kokemustasolla ehkä ole saavuttanut sitä tiettyä kokemusta, mutta ajattelee, että no tämä nyt on sanallisesti tämä ja kyllä mä mun mielestä on, niin kuin, että ei ymmärrä sitä, ei ole niin kuin kokenut oikeasti sitä kokemusta ja sitten puhutaan niillä tietyillä termeillä, mitkä ei oikeasti vastaa sitä kokemusta, koska ne kokemukset siellä on niin, ne on niin symbolisia, että kun niitä lähdetään sanallistamaan, niin sit sieltä aina jotain jää pois ja jotain lisätään. Ja että se sanallistaminen ei vastaa ihan täysin sitä, mitä oikeasti kokee. Niin, ja siis näitä asioita on tosi vaikea kertoa tavallaan, miltä mikäkin tuntuu, mutta kun mullakin oli just ennen se ajatusmaailma, että minä olen universumi, minä olen kaikki ja jossain vaiheessa, että minä olen niin kuin osa Jumalaa. Ja jotenkin se oli itselle jossain vaiheessa, tai se tuntui jotenkin väärältä. Ja nyt kun kulkee niin kuin Jeesuksen kanssa, niin on silleen, että mä en niin kuin ole tavallaan kukaan, mä en ole mitään ilman häntä, että hän on niin kuin mut pelastanut. Ja että jotenkin se tuntuu mulle vaan nyt tosi väärältä ajatella, että mä olisin osa Jumalaa, vaan että mä olen Jumalan lapsi ja hän pitää musta niin kuin huolen. Että silleen mulla se on niin kuin kääntynyt sillä lailla kyllä päälailleen. Mutta tässä taas mun ajatuksissa sitten on olemassa niin kuin se kaikkeus, mitä me ollaan kaikki osa, mutta on myös olemassa se korkeampi voima, se Jumala, joka on siis, että se ei ole niin kuin, että me ollaan selvästi ajateltu tästä asiasta kuitenkin niin kuin eri tavalla. Vaikka tai siis silleen, että se just että se voi tietyllä tavalla niin kuin sekoittua se, että sit voi tulla vähän semmoinen, niin kuin siinäkin on tietynlainen semmoinen niin kuin vaaran paikka, että ego ottaa vallan siitä, että okei, minä olen Jumala, minä olen osa Jumalaa ja just niin kuin, että silloin siinä ei ole sitä luottamusta johdatukseen, irtipäästämistä, niin kuin sitä olemista. Kyllä, joo. Siitä täytyy tehdä varmaan ihan erillinen jakso just, tai ollaan puhuttukin siitä, että näistä uushenkisyyden vaaroista ja semmoista toksisista asioista, mitä saattaa esiintyä uushenkisyydessä, mikä yksi on just tämä tämmöinen egoistinen ajattelu, mitä paljon opetetaan. Mutta toisaalta sitten myöskin mun mielestä se ei ole pelkästään uushenkisyyden vaara, vaan niin kuin kaiken
On. Niin kuin uskonnollisuuden ja henkisyyden tai sen kaiken henkisellä polulla. Et siellä on aina vaarana, että se ego lähtee niin kuin keulimaan ja ei pääsekään sinne egokuoleman tasolle. Ja silloin niin kuin puhutaan, oli se uskonto mikä tahansa tai se uskomus, järjestelmä, mihin pohjaa oman egonsa, niin mikä tahansa, niin että se ego lähtee keulimaan. Et silloin kun pääsee siihen egokuolemaan, että se ego siellä niin kun kuolee ja voi vaan niin kun tietyllä tavalla nöyryydellä hyväksyä sen kaiken, että mä en ole kukaan. Niinpä. Että mä vaan oon, mutta mä vaan oon osa tätä suurta kokonaisuutta, mutta että mä en ole kukaan, mutta silti mä oon niin kuin itsessäni uniikki ja Niin, ja ainutlaatuinen arvokas, ja arvokas. Siis joo, kyllä, mutta kyllä mä niin kuin ehdottomasti, mitä nyt tälleen uuskristittynä voin tehdä vertailua, niin kyllä ehdottomasti uushenkisyydessä on enemmän riskejä tämmöiseen, koska sitten Jeesuksen opetusten mukaanhan se on tämä, että rakasta Jumalaasi ja rakasta niin kuin lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, että siellä nimenomaan opetetaan se, että sinä et ole tavallaan, en aika rajusti sanottua, mutta just se, että opetetaan siihen, että elämässä täytyy nimenomaan pyrkiä siihen rakkauteen ja siihen muiden rakastamiseen, muiden auttamiseen. Mutta sitten uushenkisyydessä tosi paljon on tullut vastaan sitä, että pääasia, että sinä olet onnellinen. Ja siis totta kai se on tärkeää, että se voi auttaa muita, jos et sä itse voi hyvin, mutta just siellä on se, että pääasia, että sinä olet onnellinen, sä voit saada ihan mitä vaan, sä voit olla miljonääri, sä voit olla kuuluisa ja diipadapadaa ja sinä just kaikki liittyy tavallaan sinuun, niin se on tosi semmoista mun mielestä itsekeskeistä nyt, kun sitä miettii, mutta niin, jos se lähtee silloin, kun se lähtee menemään tietyllä tavalla väärille raiteille ja siellä on ne väärät intentiot, silloinhan siellä on ahneus, siellä on joku tyhjiö, mitä yritetään täyttää sillä, että haluaisi olla kuuluisa, koska mitä se kuuluisuus loppujen lopuksi edes antaa tai näin, että silloin se on niin kuin vääristä intentioista, mutta myöskin tietyllä tavalla uskonnoissa on sitten se vaara, että lähdetään ajattelemaan, että tämä minun uskonto, tämä minun totuus on se ainoa oikea. Silloin voidaan tietyllä tavalla niin kuin ajatella, että okei, että mä kunnioitan sitä, mitä sä uskot ja saat uskoa, mitä haluat ja näin, mutta silti siellä voi tietyllä tavalla olla taustalla se, mutta mä oon kuitenkin niin kuin, tämä mun juttu on ainoa oikea tai silleen, että kyllä kaikessa on se tietty vaara, mutta sehän on se ihmisen, se yksilön, niin kuin, että minkä prosessin hän on käynyt ja missä pisteessä hän on niin kuin siinä omalla henkisellä polulla, että onko ne tavallaan ne intentiot siellä, onko ne puhtaita. Kyllä siellä niin kuin jokaisessa uskonnossakin ne intentiot voi olla niin kuin epäpuhtaita myöskin. Mutta sitten toisaalta kyllä mä niinku ajattelen sen silleenkin, että ihminen voi uskoa siihen, että se oma totuus on oikea, eikä se tarkoita, että ihminen on, että sillä on jotenkin huonot intentiot, vaan se on se hänen kokemus. Mutta se on tietyllä tavalla eri, että uskotko sä siihen, että tämä mun kokemus on ainoa oikea ja kaikki, ketkä uskoo eri tavalla, on väärässä ja uskoo jotenkin, että no lapsellista, mutta kyllähän joskus herää tähän. Vai että uskotko sä, että se on sulle oikea ja se on niille oikea, jotka siinä sun uskonnossa on, mutta että niin kun ihmisillä voi olla eri tapoja sanottaa sitä perimmäistä totuutta, mutta kuitenkin se pohjimmainen kokemus siellä on kaikilla sama, jotka oikeasti on päässyt käsiksi siihen perimmäiseen totuuteen, ja se on ihan sama, miten sitä sanallistaa, koska se symbolinen tapahtumakokemus on siellä niin kuin kuitenkin yhtä ja samaa. Ja sitä voi tietyllä tavalla, kun sanotaan, että on totuus ja totuus kestää mitä vaan, että se kestää kaiken ja sitä pitääkin koetella, että okei,
että onko se totuus, että se kestää kaiken ja näin, niin se on tietyllä tavalla myös, että jos se vaikka se lähimmäisen rakkaus, jos on ihmisiä, jotka ei ole siinä sun uskossa, ja sulla on se lähimmäisen rakkaus, että mä yritän nyt kaikki saada vaikka tähän mun uskoon, ja yritän saada ne tähän, niin siinä on semmoinen tietynlainen niin kuin sääli siinä taustalla, että jos ne ei ole siinä sun uskossa, ja sä ajattelet, että tämä on niin kuin ainoa tie vaikka pelastua, tai silleen. Että se ei ole tasavertaista se semmoinen rakkaus. Niin, no mä näen sen vähän eri tavalla, mutta, mutta me voidaan tehdä tästä siis ihan erillinen jakso, joskus me lähdettiin taas pikkusen sivuraiteille, Niin. mutta Perus. perus. Mutta joo, meillä olisi täällä vielä, mä en tiedä yhtä kauan me ollaan siis nauhoitettu, koska me ollaan oltu puhelussa 1,5 tuntia, mutta mä en ole varma monelta, me lähdettiin nauhoittaa. Mutta anyways, meillä olisi täällä seuraavaksi tämmöisiä niin kuin hoitamista, miten voi niin kuin hoitaa kokemuksia hoitamisesta energeettisesti. Niin ja ehkä siitä tietyllä tavalla, että jos sä oot vaikka teet energiahoitoa tai rukoilemalla hoidat tai millä tavalla se nyt niin kuin sanottaakaan, niin että se ei tietyllä tavalla se ihminen, joka sitä tekee, niin hän ei paranna, vaan hän on yhteydessä siihen, millä tavalla kukakin sen sanallistaa, niin siihen energiaan, joka oikeasti voi parantaa. Kyllä. Niin siitä, ja sitten tässä on se, mikä on tietynlainen vaaran paikka, että jos tietyllä tavalla osaa tai lähtee kokeilemaan energiahoitamista ja näin, ja lähtee hoitamaan, niin siinä on semmoinen vaara, että lähtee omia energioita siirtämään sille hoidettavalle ihmiselle, että siinä niin kuin tietyllä tavalla kuluttaa omaa energiaa, mutta kun sä oot siinä korkeammassa energiassa yhteydessä ja kanavoit sitä, niin sulla tulee oikeastaan parempi olo siitä toisen niin kuin, tavallaan siitä parantamisesta tai niin kuin siitä prosessista. Joo, mulla ei ole, siis mä kävin joskus aikoina energiahoidosta, mutta siitä ei ollut itselle kyllä. Oikeastaan mä en tuntenut niin kuin mitään. Ja nyt mä oon sitten uskoon tulemisen jälkeen, niin mä oon niin kuin rukoilemalla ja Jeesuksen nimessä hoitanut esimerkiksi mun lapsen kasvukipuja, ja se on toiminut tosi hyvin. Ja sitten mulla on tullut vähän siitä semmoinen näistä energiahoidoista. Mä en halua niin kuin dissata, enkä halua, että jokainen tekee mitä tekee, mutta mä koen, että mun pitää varoittaa näistä energiahoidoista, koska välttämättä kaikki ei aina tiedä, kenen kanssa on tekemisissä ja mitä energiaa kanavoi, koska mä oon kuullut ystäviltä, ketkä on ollut just uushenkisyydessä ja sitten ne on tullut uskoon, niin sieltä uushenkisyydestä, jos ei ole ollut ihan varma, että mitä tekee, niin sieltä on saattanut tulla tosi niin kuin huonoja, vääränlaisia energioita, mitkä on aiheuttanut sit jonkin tasoisia niin kuin mielenterveysongelmia. Et mun mielestä tämä on semmoinen asia, mistä pitäisi myöskin puhua enemmän. Et mä uskon, että kyllä voi tehdä energiahoitoja ja näin, että semmoisista hyvistä energioista, mutta mun mielestä ne on semmoisia asioita, mitä me ei voida varmaksi tietää, että mä itse luotan ainoastaan niin kuin Jeesukseen ja sitä kautta, että olen varmasti yhteydessä niin kuin Jumalaan enkä mihinkään NS-vaaralliseen. Niin ja ehkä ne on tietyllä tavalla sitten, niin kuin, että sä oot silloin yhteydessä siihen, sä et yritä kanavoida sitä omaa energiaa ja sillä hoitaa tai jotenkin niin kuin oman egon vallassa hoitaa tai silleen, että minä pystyn hoitamaan tämän ihmisen. Siinä on siis hyvin suuri semmoinen riski, että minä olen niin suuri parantaja, että minä kyllä pystyn parantamaan kenet tahansa tai tälleen vaan, että se just nimenomaan on sieltä voimasta, sieltä lähteestä käsin, mikä on se
absoluuttisen, ultimaattisen Siis hyvä. kyllä, just tää, koska silloin mä tiedän henkilökohtaisesti, että mä olen niin kuin turvassa ja mä pystyn turvallisesti rukouksen avulla tavallaan auttamaan, jos se on Herran tahto, että hän haluaa auttaa. Tai niin kuin se on tarkoituksenmukaista se auttaminen, koska eihän joskus niin kuin sairaudetkin voi olla just semmoisia, että niiden pitää opettaa ihmiselle jotain, että ei se ole silleen, että naps vaan mä nyt Jeesuksen kanssa parannan, vaan että nämäkin on semmoisia monimutkaisia juttuja. Mutta just se, että semmoiset huonot energiat ja tämmöiset, niin ne voi naamioitua hyväksi. Että silleen siellä on se vaara, että joku voi ajatella ja tuntea, että hei, tämähän on tosi hyvä ja ihana energia, mutta siellä on niin kuin taustalla jotain ihan muuta. Tai sitten, että jos ihminen ei ole kovin intuitiivinen ja on vaikka nyt yhtäkkiä niin kuin henkistynyt hirveästi ja haluaa kaikkea kokeilla erilaista ja näin, ja menee ihan kelle vaan vaikka energiahoitajalle ja näin, ja ei niin kuin ehkä tunne sitä, että tuntuuko tämä, että tuollakin kentällä on tosi laidasta laitaan kaikenlaista porukkaa, niin silloin voi just mennä vähän semmoisiin, niin kuin, että kyllä mulla on ainakin monia koulutuksia ja hoitoja ja kaikkea, mitä tuolla somessa niin kuin tulee mainontaa ja näin, niin niistä tulee tietyt vipat. Ja aika monista tulee semmoinen, että okei, tämä ei nyt tunnu oikealta, että tässä on nyt jotain. Ja yleensä siellä on se tietyllä tavalla, että ollaan ahneuksissa, ollaan käyty vaikka joku energiahoitokurssi ja sitten nähty, että okei, nyt mä lähden tekemään. Ja ei olla oikeasti koettu sitä henkistä prosessia, mikä siihen myöskin kuuluu. Niin eihän se silloin voi, että se ei ole mikään viikonloppukurssi, missä sä opit jonkun energiaparantamisen tai niin kuin vaikka, no rukoileminen on ehkä tietyllä tavalla eri, koska se lähtökohtaisesti lähtee siitä, että pyydetään niin kuin siltä, ollaan yhteydessä siihen korkeampaan voimaan, mutta et kun siinä on niin suuri riski, että menee jollekin viikonloppukurssille, että no nyt mä oon joku reikimaster tässä, niin mä oon käynyt 3 kurssia tätä, ja sit ego on kuitenkin siellä, niin kuin, että on niin silleen siinä omassa voimassaan ja näin. Ja sit lähtee, että minä parannan nyt täällä ja minä saan rahaa, koska minä parannan ja näin. Niin se on vaan jotenkin... Anteeksi. Anna mennä vaan terveydeksi. Et siinä on kyllä riski, että täytyy oikeasti aika intuitiivisesti ja huolella myöskin niin kuin mun mielestä kuluttajana miettiä ja tunnustella, että onko tämä minulle hyväksi, onko tämä. Kyllä, varsinkin kun nykyään tämä on ollut vähän semmoinen kasvava trendi. Mutta just tämä, että oikeasti sillain, niin kuin tämmöinen parantaminen oikeasti toimii. Se toimii lähikontaktissa ja se toimii etänä. Että kyllä mä niin kuin olen henkilökohtaisesti kokenut, että rukoukset oikeasti auttaa. Ja että on mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Ja sitten mikä se oli Joe Dispenzan kirjassa, oli just kerrottu tämmöisestä rukoustutkimuksesta, mikä oltiin tehty 2000-luvulla. En mä muistakaan tarkkaan, mikä se vuosiluku oli. Ja siis tämä oli vähän silleen, että tämä laittoi aivot solmuun ensin, koska siinä rukoustutkimuksessa tehtiin siis sillä lailla, että oli ollut ryhmä ihmisiä, ketkä oli ilmeisesti saanut jonkun listan ihmisistä, ketkä oli ollut sairaalassa verenmyrkytyksen takia. Ja sitten se ryhmä oli valinnut sieltä ne ihmiset, kenen puolesta he rukoilee. Ja ne ihmiset, kenen puolesta oli rukoiltu, niin oli parantunut nopeammin. Tai siis mun mielestä se ryhmä, että oli 2 ryhmää. Oli 2 ryhmää. Toiselle annettiin joku osa ihmisiä ja toiselle annettiin toinen osa. Ei kun hetkonen, miten tämä nyt meni? Nyt mä sekoitan sut. Joo. No siis mun mielestä se meni silleen, että ne ei ollut, se porukka, joka oli rukoillut, niin ne ei ollut tiennyt, että kenen puolesta he rukoilee. Joo.
Ja sitten ne, kenen puolesta oltiin rukoiltu, niin he oli parantunut nopeammin. Mutta se twisti oli tässä se, että ne ihmiset, jotka oli ollut siellä sairaalassa ja kenen puolesta oltiin rukoiltu, niin ne oli ollut siellä sairaalassa 10 vuotta ennen. Tai ylipäätään varmaan ne kaikki ihmiset, että oli ollut ryhmä ihmisiä, joilla oli ollut verenmyrkytys, ja sieltä osan puolesta, puolen puolesta oli rukoiltu, ja puolen puolesta ei. Niin, mutta ne ei ollut tiennyt, että kenen puolesta ne rukoilee. Ilmeisesti se oli laitettu jotenkin silleen summamutikassa, koska muutenhan tämä olisi tosi outo keissi. Mutta just se, että ne olikin ollut siellä sairaalassa 10 vuotta aiemmin. Ja silti se rukous oli vaikuttanut, vaikka niiden puolesta oltiin rukoiltu 10 vuotta myöhemmin. Niin, ja tätähän me mietittiin, että onko tässä nyt ollut sitten joku, että ne on jaettu ja tälleen, ja sitten ne on saanut ne, jotka onkin parantunut helpommin, että niiden puolesta tai silleen, että mut pakkohan siinä olla koska tästä tutkimuksesta on, että siitä on ihan kunnon tutkimus ja se on niin kuin ihan, siitä on kirjoitettu niin kuin enemmänkin ja otettu just sinne, se Joe Dispenzakin on ottanut sen sinne kirjaan ja näin, niin pakkohan sen on olla, että siinä on niin kuin kaikki tutkimukselliset asiat otettu huomioon. Niin, se ei ole mikään huijaus, mutta toki koskaan hän ei voi tietää, että koska tämä kuulostaa kyllä tosi hurjalta, mutta just se, että siinä oli ideana just tämä, että aika ei ole niin kuin lineaarista, että tämmöinen niin kuin rukouksen voimakin voi mennä ajassa taaksepäin ja näin, mikä olisi aika huikeaa. Tulevat asiat vaikuttaa menneisyyteen, tai siis niin kuin vaikka tähän hetkeen vaikuttaa tulevat asiat myöskin, ja myöskin menneisyyden asiat, mutta ehkä se menneisyyden asiat tähän hetkeen vaikuttaa, niin on selkeämpi kuin se, että tulevat asiat. Mutta siis ihan kvanttifysiikassakin on tehty tutkimusta tuosta niin kuin no ei nyt ehkä kaukoparantamisesta, koska siinä on mun mielestä, siis eilen mä taisin puhua neutronista, kun puhuttiin tästä, mutta mun mielestä se oli ehkä atomi, mitä maapallon toisella puolella atomia jotenkin härkittiin. Ja se vaikutti myös niin kuin maapallon toisella puolella olevaan atomiin, että ne oli jossain tutkimuslaitoksissa. Niin tämmöisiä tutkimuksia on. Mutta se mua, niin kuin, mikä on hirveästi ihmetyttänyt, niin on se, että kun on niin yleisesti tiedossa, että kaikki on energiaa ja että on paljon tämmöisiä tutkimuksia nykyään niin kuin kvanttifysiikassa esimerkiksi, että energiat voi niin kuin vaikuttaa tai voi vaikuttaa toisiinsa niin kuin pitkänkin matkan päässä ja niin kuin, tietyllä tavalla, että energioihin voi vaikuttaa, energeettisesti voi vaikuttaa asioihin ja näin. Sitten on esimerkiksi se kaksoisrakokoe kvanttifysiikassa, että missä niin kuin, onko se, että riippuu, tarkkaillaanko sitä niin kuin neutronia tai jotain valoa, no jossain valoa, niin sit, riippuen siitä, että tarkkaillaanko sitä vai eikö sitä tarkkailla, niin se käyttäytyy eri tavalla riippuen siitä, että mitä se tarkkaileva ihminen siis olettaa sen käyttäytyvän. Joo, mä oon kuullut kans tästä. Niin, tästä on ihan hirveästi tutkimustietoa, niin minkä takia se on edelleenkin niin jotenkin vaikea tavallaan, että sitten edelleenkin on paljon ihmisiä, jotka ajattelee, että toi nyt on ihan täyttä huuhaata ja tiedätkö, että minkä takia se on, tai siis no kyllähän me puhuttiin tästä, että minkä takia se on, mutta että on se kyllä kumma. Siis kyllä, joo, just tämä, että kyllä se mitä sä tavallaan oletat, niin sitä sun aivot näkee tai havaitsee. Ja kyllähän se ihan konkreettisestikin on,
Että mitä enemmän sitä on kiitollinen asioista, sitä enemmän sitä näkee kiitollisuuden aiheita, ja mitä enemmän sitä niin kun stressaa ja on ahdistunut, sitä enemmän sitä löytää asioita, mistä olla enemmän stressaantunut ja ahdistunut. Mutta että Ihanat noin. nyt alkoi. Onko nyt sitten tämmöinen niin kuin valomerkki, että nyt, Kyllä, nyt riittää. Tämä jakso oli Takapa nyt jo. tässä. Joo, mutta en tiedä, vastasiko nyt niin kuin, siihen toiveeseen energiajaksosta, mitä oli pyydetty. Ja täällä on mun mielestä siis esimerkiksi joskus voitaisiin vaikka ihan sukeltaa tuonne kvanttifysiikan puolelle, niin kuin siitä varmasti riittäisi niin kuin kokonainen jakso ja niin kuin tuli muitakin aiheita tässä, että mistä voisi keskustella enemmänkin. Mun pitää vielä sanoa, siis kun oli puhetta siitä tavallaan niistä energiahoitokokemuksista ja näin, niin mä oon siis ihan lapsesta asti esimerkiksi nukahtamiseen, toisen ihmisen nukuttamiseen niin kuin käyttänyt sitä tietyllä tavalla sitä niin kuin energian kanavoimista ja käytän sitä nykyään myöskin, jos on tarvis. No nykyään ei ole niin tarvis, mutta silloin kun esimerkiksi meidän Huopus oli vauva, niin käytin sitä myöskin niin kuin, myös parantamista, mutta myös niin kuin tommoseen uneen niin sitä energiahoitamista tai mä en oikein, mun mielestä on hirveän vaikea niin kuin sanallistaa näitä tai silleen, että se on vain jotain, niin kuin mitä tekee ja mikä on se kokemus. Ja sitten mä oon kuullut, että okei, tällä on tämmöinen nimi tyyliin. Ja sitten koittaa puhua siitä semmoisella nimellä, millä niin kuin aina kukin keskustelukumppani ymmärtää sen, että mistä mä puhun. Et se voi olla niin kuin semmoista intuitiivista ja semmoista, niin kuin, että lapsilla on kyllä hyvin monesti se taito jo ihan luonnostaan. Kyllä. Hukkua välillä. Mitä? Se vaan saattaa hukkua välillä Niin. tai unohtua. Tai sitten, niin kuin, että tulee ne yhteiskunnan semmoiset, että ei tämä ole mahdollista. Ja niin kuin semmoiset, että mitkä sitten vähäksi aikaa ajaa sen unholaan. Kyllä. Ja mä kuulen energian. Kuuletko? Joo, nyt mä oon alkanut kuulla sitä vielä enemmän tai niinku tunnistaa taas. Mä muistan lapsena, ja se tulee ehkä niinku tietyllä tavalla, tietyllä tietoisuuden tasolla, että kun menee alemmille tietoisuuden tasoille, niin sit se voimistuu ja sit jos joku asia vaikka muuttuu tai silleen, niin sit se muuttuu se ääni tietyllä tavalla, mutta myöskin samalla tavalla kun menee alemmille tietoisuuden tasoille, niin se hidastuu se aika, niin sitten se on semmoista tietynlaista niin kuin surinaa tai no vähän niin kuin, ei nyt tinnitystä kuitenkaan, mutta vähän niin kuin jotain surinan ja tinnityksen semmoista niin kuin silleen. Joo, siis toi tinnitys on kyllä kans, että mä jotenkin koen, että välillä kun tulee semmoisia ohimeneviä semmoisia, niin mä oon joskus kuullut, että se on kans niinku jotain tämmöistä energeettistä. Ja se, mulla siis tulee niitä aika usein. Joo. Ja sitten se voi niin kuin tietyllä tavalla riippuu vähän siitä, että mikä se on se, niin kuin se värähtelytaajuus ehkä, niin sitten se ääni kuulostaa vähän erilaiselta ja näin. Ja sitten on myöskin niin kuin joskus tietyllä tavalla just nähnyt tai silleen sen muutoksen, mutta joo, niin kuin puhuttiin tuossa alussa, niin sitä ei osaa selittää sitä sen niin kuin tarkemmin. Nämä on vaikeita asioita selittää. Niin. Siis muistatko, kun mä kysyin sulta, että näetkö sä semmoisia pieniä pisteitä? Niin kuin Joo, muistan. Sä katsot niin kuin ilmaa tai silleen. Niin sitten mulla tuli Instagramissa niin kuin vastaan semmoinen, että on joku snowflake.
No joku kuitenkin semmoinen niin kuin lumipallo-efekti tai semmoinen, että se on joku silmäsairaus ja jotain, ja niin kuin, että näkee koko ajan vähän silleen niin kuin näin. Mutta mä näen siis kaiken koko ajan vähän semmoisessa niin kuin pienessä liikkeessä. Ja sitten riippuen mun tietoisuuden tasosta, niin ne liikkuu joko niin kuin tosi nopeasti, tai sitten jos tietoisuuden taso on vähän matalammalla, niin sitten ne niin kuin vähän hidastuu se. Okei. liike. Jännä. Mä näen siis välillä semmoisia niinku välähyksiä, vähän niin kuin semmoisia kipinöitä välillä. Joo. Et se on varmaan myös jotain tämmöistä energia-asiaa. Joo. Ja tietyllä tavalla niin kuin sähköiskutkin on, Niin. vaikka että jos näkee yöllä tai silleen, niin nehän on myös energiaa, niin kai niitä voi nähdä niin kuin muuten, tai siis silleen, niin kuin, että ihan milloin vaan. Mä oon nyt kanssa alkanut näkeä niin kuin enemmän, tai en mä tiedä johtuuko se siitä, että tietyllä tavalla on enemmän öisin välillä hereillä tai silleen päivisin, että jotenkin niin kuin kaikenlaisia erilaisia, mutta ne saattaa olla tietyllä tavalla pelottavia, että mulla on ainakin mä oon jossain vaiheessa niin kuin ihan sulkenut tietyt asiat pois, niin kuin, että ei, tämä on vain jotain mielikuvitusta ja kuvitelmaa ja sitten niin kuin sulkenut sen ja on täysin kieltänyt sen asian ja sitten kun on taas enemmän avautunut sille, niin sitten se on niin kuin tullut taas enemmän niin kuin tietoisuuteen ja myöskin sitä on sitten enemmän tarjoiltu tai silleen. Niin kyllä, joo. Henkimaailma on kyllä hyvin todellinen, mutta se on just kun me ei nähdä välttämättä. Jotkut näkee ja sitten toiset näkee. Niin, mutta että itsekin yritän pysyä poissa kaikesta muusta kuin Jeesuksen läsnäolosta ihan vaan, koska mä oon niin herkkis, että jos mä alkaisin näkee jotain, niin se olisi kyllä aika kauheata. Mutta yleensä nämä on kyllä ihan positiivisia asioita. Tai semmoisia niin turvallisia asioita. Mutta joo, en tiedä, tulisiko tästäkin jopa ihan pari jaksoa sitten, että niin, aika paljon voi olla. Saatiin aikaan. Toivottavasti tämä nyt vastasi sille, joka toiveen esitti, että oli semmoisia asioita, mistä halusitkin kuulla. Ja lisää toiveita saa tosiaan laittaa. Meillä oli nyt se ajateltiin sitä vastaa jaksoa, niin niitä kysymyksiä oikeasti saa heittää ihan nimen kerran tai sitten anonyyminä. Me laitetaan varmaan parina päivänä tässä nyt sitä, että saa anonyyminä kysyä mitä vaan meiltä henkilökohtaisesti tai sitten niin kuin meiltä yhteisesti, niin tehdään sitten semmoinen kysy vastaa jakso tässä pian. Kyllä, ja saa siis tietyllä tavalla kysyä, mua ei ainakaan niin kuin mitkään kysymykset silleen Kyllä. pelota tai häiritse. Tai... Sama. Saa kysyä kaikkea, mutta en lupaa, että kaikkeen vastaa ihan hirveän tarkasti, mutta kaikkea saa kysyä. Mä yksi päivä itse asiassa mietin, että mikä on niinku semmoinen asia, mistä mä en niinku voisi puhua tai tietyllä tavalla, että mihin mä sanoisin, että en nyt tähän niinku vastaa tai sille, mutta mulle ei tule niinku mieleen. Siis, että kaikkea voi jollain tavalla... Niin, jollain tasolla, mutta ehkä jos siihen liittyy ulkopuoliset ihmiset, mitä ei halua. Niin, siis niin, että eikä tietenkään niinku tietyllä tavalla ketään muuta tarvitse henkilöidä tai silleen, mutta että ihan avoimesti ja joo. Niin kuin vastataan sillä tasolla, kun vastataan. Kyllä. Ja hei, meillä on nyt meillä oikeasti on se meditaatio siellä, se sydämen voimameditaatio. Mun piti itse asiassa tänään se tehdä ja kuvata kun mä meditoin. Että käykää ihmeessä lataamassa. Sinne pääsee siis meidän tuolta Instagram-profiilin sieltä biosta löytyy linkki, minkä takaa sen voi sitten ladata. Sen saa sähköpostiin sitten ja pääsee sen kuuntelemaan ja näin. Niin käykää ihmeessä latailemassa. Me voidaan luvata, että se on aika ihana. Se on. Saatte kuunnella meidän ihanaa ääntä. Kyllä.
Ai vitsi, ihanaa päivää just sulle, joka tätä kuuntelit ja toivottavasti jatkossakin oot meidän seurassa täällä Ihanaa Minniversumissa. päivää. Moikka! Hei!